Siitä lähtee Alvin Lymäki valttiin. Suoraan vapari ja mies hakee ja se pomppi! Sen hän myös tekee! IFK Mariehamn 3, KTP 0. Liigauran ensimmäinen hattutemppu on valmis. Tekee hatullisen 5 minuutissa. Oli 3 topparin linja. Mennään nyt kuitenkin tällä. Kankkunenkin ne laittoi siis pientä bluffia peliin, mutta nyt tulee Eero Tamminen. Ottelu ensimmäinen maalipaikka on siinä. Ja siinä tulee myös kaivattu onnistuminen Vahin Hambolle, joka jatkaa IFK Mariehamnin maaliedustalta johtoon jo ensimmäisellä peliminuutilla. Salama alku tähän otteluun, erinomainen syöttö IFK:lta vasemmalle laidalle vauhtiin Eero Tammiselle. Tamminen aloittaa 5-vuotiaalla kaanalaisella. Filip Almström tähti siirtää palloa eteenpäin Niilo Mäenpäälle. Elias Mastokangas, hyvä pallo häneltä toistamiseen ja Vahin Hambolta hyvä viimeistely toistamiseen. 2-0. Mahdollisuus haastaa. 3-3 vastaan tilanne. Laidalla Almström tähti keskittää. Pallo kimpoaa Sissokosta. Ja kuinka synkkä voi jalkapallojoukkueelle ensimmäinen 10-minuuttinen olla. Pallo viedään 11 metriin. Senhän myös tekee oikean alanurkkaan ohi Lepolan. IFK Mariehamn 3, KTP 0. Ottelu vanhentunut vasta 9 minuuttia. Kuassivi Benissan pääsee nyt boksiin sisältä keskittämään. Siinä on paikka ja Radulovic tasoittaa tämän pelin. Yhden ainoan pallon Radulovic tarvitsee rangaistusalueelle ja peli on välittömästi tasan. Hieno pallo Christopher da Grazialta. HJK houkuttelee Matias Tammisen pikkuisen irtoamaan. Siinä aukeaa tila Kuassivi Benissanille. Da Grazialta mainio syöttö hänelle. Ja Radulovic haistaa tilaisuutensa. Tulee etutolpalle ohi Niko Boksalin ja tasoittaa pelin. Ja jälleen liikuttaa HJK palloa hienosti Hostikkalaukoon. Ja pallo pilkulle! Nyt on aika dramaattinen minuutti menossa. Käsivirheestä pallo 11 metriin. Vain sekunteja sen jälkeen, kun HJK on tasoittanut tämän pelin. Näistä kuvista nyt sitten ei ihan takuuseen voi osumakohdasta mennä. Radulovic hakemassa eti toista maalia. Kyllä se näyttää tämän perusteella käteen osuvan ja käsi kyllä ulkona kropasta tekemässä Armenia isommaksi. Se siitä pallo on pisteellä joka tapauksessa. Bojan Radulovic hakee heti toista maalia tähän peliin. Ja sellaisen myös tekee. 2 maalia minuutissa HJK:lle ja peli on yhtäkkiä 2-1. Ja jos on läpi pelin kaivattu sitä viimeisen pallon laatua boksissa HJK:lta, niin Radulovic tuo sitä muutamassa minuutissa. Radulovic pääsee kääntymään linjaa edessä. Almen seuraa perässä. Radulovicille avautuu paikka. Ja huikea maali Bojan Radulovicilta, joka tekee hatullisen 5 minuutissa. Ilmiömäinen sisääntulo Bojan Radulovicilta, joka tekee kyllä tällä hetkellä melkein mitä lystää. Siinä Almeen lähtee seuraamaan. Radulovic pelaa seinän Kuassivi Benissanin kanssa. Niskasta ohi, Tammisesta ohi ja Huhtasesta ohi. Juuri ennen kuin Inter ehtii tehdä vaihtonsa. Jusifa, matala syöttö boksiin sitten kentän pintaan ja siitä pistää Petri Viljanen ilman pilliin ja nostaa myös keltaisen kortin. Taisi tulla Milos Josimoville tuo kortti, vai oliko se juuri Kinnunen vaparia antava joukkueen pelaajat mennä. Nyt on kuitenkin saa Alan Yllymäki vauhtiin ja siitä lähtee vaparia. Kyllähän Alan Yllymäki sen verkkoon upottaa. Katsokaa tätä kuvia. Katsokaa näitä vapareita. Lauri Alan Yllymäen vaparit ovat kauneita antia Veikkausliigassa tällä hetkellä. Vasen yläkulma
kolähtää ja Alan Myllymäki tasoittaa tämän pelin 1-1. Katsomassa voidaan hymyillä tyytyväisenä, kun Alan Myllymäki pistää pallon verkkoon. Kyllä mielettömän kaunis vapaapotku. Näitä on varmasti pihapeleissä treenattu pikkupojasta saakka ja sen näkee. 5 Ville Koskimaa, 90 Patrik Byskaatta ja 21 Timo Rauhala, kun Ilvessä tulee sitten boksiin. Ja samantien näyttää Petri Viljanen pilkkua. Ei tässä mitään kokoonpanoja läpikäydä, kun ne kentällä tapahtuu jatkuvalla syötellä. Ei epäile Petri Viljanen sekunnin sadasosaakaan, kun näyttää tuota tilannetta rangaistuspotkuksi. Ja lupa annettu, Alan Myllymäki liikkeelle. Ja varma sijoitus maalin. Alan Myllymäki odottaa Teppo Marttisen ratkaisun ja pistää itse pallon ohi Marttisen verkkoon. Ja tilanne on 2-2 nopeassa tahdissa. 49. peliminuutti. Vapaa potku, Kimara saa jatkoa. Tänään on suoria vapareita ammuttu. Käytännössä aina, kun vapari on saatu vastustajan kenttäpuoliskolta. Siitä lähtee Alan Myllymäki vauhtiin. Suoraan vaparia mies hakee ja se pomppii verkkoon! Teppo Marttisen piikkiin tämä maali menee, mutta ei oteta mitään pois Alan Myllymäen laukaukselta. Se ottaa sellaisen kierteen, että se pomppaa juuri ennen Teppo Marttista. Ja Marttinen joutuu nyt pettyneenä nojailemaan tolppaan. Ilves se johtaa 4-2. Ja saako tällä osumalla sitten taitettua tuon KPV:n hyvän otteen, mikä viime hetkinä on Tammelan nurmella. Mutta vielä tilanne pysyy 0-0. Haka tulee uudemman kerran oikealta laidalta. Oikean jalan keskitys. Lee Irvin pääsee puskemaan! Ja Lee Irvin siirtää Hakan aikaiseen johtoon peliminuutilla 4. Ja Lemon Song Stadion hiljenee. Veikkausliigan maalintekijä numero 1. Kauden 18. maali ja tällä kertaa se tulee päällä. Hetki aiemmin Hakalla loistava paikka. Mutta tätä paikkaa sitten Haka ei enää tuhraa. Jälleen Logan Rogerson hyvä nousu laidalla. Oliver White lähettää Logan Rogersonin vauhtiin. Rogerson tulee boksiin, kääntää maalin edustalle. Ja siinä oli Irvin aivan vapaana. Ja hänelle kauden 19 maali. Sen VPS tarjoilee suorastaan hopea tarjottimelle. Ja tätä ei sitten Scotti-pelaaja jätä käyttämättä. Veikkausliigan maali kuninkuus. Alkaa pikkuhiljaa varmistumaan sitten Skotlannin suuntaan. Lee Irvin kauden 19 maali. Ja se pallo pelataan kyllä suoraan Irvinille. Se puretaan siihen ja Irvinillä on paljon tilaa, mihin palloa sijoittaa. Ja sijoittaa pallon VPS. Tilaa edetään, lähettää siinä Logan Rogersonille pallon eteenpäin. Irvin leikkaa itse takaviistoon siihen. Logan yrittää pelata. Nyt on sitten pallo menossa pilkulle. Oliver White. Hänet kaadetaan kentäpintaan 16 alueen sisällä ja VPS:n ilta näyttäisi synkentyvän entisestään. Irvin laukoo tarkasti ja maali numero 20 on täynnä. Ja näin Haka 3-0 johtoon. Se maali tulee kotijoukkueen kannalta myöskin ikävästi tähän 4-5 loppuhetkille. Se on komea maalimäärä Lee Irvinille, 20 täynnä. Niin, aina ajoittain. Hyvät kaukolaukaukset, hyvät syötöt. Nyt Latoselta erinomainen riisto. Joakim Latonen rynnistää boksiin. Latonen laukoo pallon maaliin. Oli paha suoritus Joakim Jokke Latoselta. Kauden toinen ottelu, kauden toinen maali. Ja Knistan tulee ykkösen viime kauden maalin kunkun osumalla maalin päähän. Se oli nyt kyllä melkoinen työnäyte Joakim Latoselta. Siitä on puhuttu, että olisiko tämä Latosen vuosi Veikkausliiga-tasollakin. No tämän 50 sekuntisen perusteella voidaan sanoa, että kyllä on. Yrityksiä on suoraan
Gabashinen keskitys. Latonen puskee toisen maalinsa. 3-3. Joakim Latonen maalipörssin kärkeen. Kauden kolmas osuma. Tämä mies on ilmiliekeissä. Ja Kipinän omien kannattajien edessä. Sarja nousia. Iskee jo kolmannen maalinsa tälle jaksolle. Joakim Latonen, häntä ei näköjään pysty Ilves pysäyttämään. Tuli kuumassa iskussa on nyt Knistanin kymppipelaaja. Vielä tunnin kohdalla Ilves johti, miten tämän tilanteen jälkeen rangaistuspotku Knistanille. Momodusar hankki, Otso Virtanen protestoi. Näyttää valotaululle, että katso Viljanen sieltä. Mutta pallo on 11 metrin matkalla ja kohta on Latosella paikka iskeä hattu täyteen. Katsotaan mikä on nyt ratkaisu. Viimeksi siis oikean alanurkkaan viikko sitten. Laukojosta katsottuna Latonen vauhtiin ja nyt menee keskemmälle, mutta menee sisään. Ja sarjan nousija Knistan kahden takaa on pelannut itsensä johtoasemaan. Ykkösen maalikuningas Joakim Latonen. Liigauran ensimmäinen hattutemppu on valmis. Ja näin on Kipinä yhtäkkiä edellä.